tervetuloa minunkin puolesta. Mä oon Erkki Vartiainen, tämä THL:ssä terveysosaston johtaja. Nämä ravitsemusasiat on myöskin yksi osa-alue, jossa se mun osasto on hyvin aktiivinen sekä tutkimuspuolella että sitten väestön terveyskäyttäytymisnäkökulmasta. Toinen hattu, joka mulla on valtion ravitsemusneuvottelukunnan puheenjohtajan hattu, ja siinä mielessä tämä seminaari on erityisen mukava, että kuluttajaliitto on ottanut kopin tästä tärkeästä asiasta, koska neuvottelukunta sinänsä ei voi yksin tehdä tälle asialle niiden suositusten antamisen jälkeen kovinkaan paljon, mutta tässä on selvästi tämmöinen laaja yhteistyö nyt menossa, joka toivottavasti tuo sitten myönteisiä tuloksia. Mä ajattelin katsoa nyt tätä rasva-asiaa nyt, että mitä Suomessa on tapahtunut viime vuosikymmeninä, ehkä vähän syitä, minkä takia ne on käynyt, missä me ollaan tällä hetkellä ja mihinkä tulevaisuudessa tulisi mennä. Jos katsoo noita käyttäytymistason muutoksia muutamalla indikaattorina vuosikymmenien mittaan, niin tässä on voinkäyttö punaisella ja sitten siinä voi kasviöljy seokset ja sitten siinä on margariinit. Ja tämä muutos on ollut aika dramaattinen vuosikymmenien aikaan, niin että tuossa 70-luvun jälkeen voinkäyttö oleellisesti väheni ja margariinien käyttö lisääntyi. Nyt jos katsoo tätä viimeistä 5 vuotta, 2007-2012, josta meillä on tutkimusaineistoa, niin selvästi näin voikasviöljyseosten määrä on lisääntynyt ja margariinien käyttö vähentynyt ja myöskin voinkäyttö hiukan lisääntynyt. Jos katsoo sitten toista merkittävää indikaattoria, niin tässä on kasviöljyn käyttö ruuan valmistuksessa. 70-luvulla sitä ei juurikaan ollut. Ja tuossa 80-luvulla, kun rypsiöljy kehitettiin nykyiseen muotoonsa, niin kasviöljyjen käyttö Suomessa nousi hyvin voimakkaasti. Nämä on käyttäytymistason indikaattoreita, jos me ajatellaan, mitä siellä taustalla sitten on ollut, niin siellä on ollut erittäin suuri muutos meidän maatalouspolitiikassa, meidän elintarviketeollisuudessa, lainsäädännössä, normeissa, väestön terveysuskomuksista, uskomuksissa, että kyse ei ole siitä, että yksittäiset ihmiset olisivat muuttaneet pelkästään käyttäytymistä, vaan siellä on aika laaja ja aika syvällinen yhteiskunnallinen muutos, joka kaikilta osin ei ollut kovin helppo, kuten useimmat meistä tietää. Sitten jos katsotaan tätä ravintoainetasolla, niin ehkä se keskeinen muutos on tämän tyydyttyneen rasvan määrä, joka on ollut tuolla 20% hujakoilla, ehkä hiukan ylikin 80-luvulla, jolloin meillä on ensimmäiset vasta tällaiset tutkimukset käytettävissä. Joitakin autoklinikka- ja minisuomitutkimuksia on 70-luvulta, ja siellä tuo tyydyttynyt rasva ehkä oli 22-23%. Se aleni aika voimakkaasti tuonne 2007 asti. Olen jossakin ehkä 12% energiaprosentin hujakoilla, ja on nyt sitten hiukan noussut tässä viimeisessä seurantajaksossa. Ja tässä on vastaava kuva naisista. Miesten ja naisten ero ei ole kovin suuri. Ehkä viimeisen 5 vuoden aikana tuo naisten tyydyttyneen rasvan lisäys on ollut ehkä hiukan suurempi kuin miehillä. No, tässä on kolesterolitason jakauma vuonna 1972 ja vuonna 1977, ja siinä näkyy hyvin, että kysymys on siis koko jakauman muutoksesta, eikä pelkästään siitä, että noita korkeita arvoja olisi saatu alennettua. Että varmaan täältä korkeimmasta arvoista niin siellä on ehkä statineilla ollut merkitys, mutta suurin osa tästä rasvan kolesterolitason alemisesta johtuu ruokavaliomuutoksista. No, tässä on sitten kolesterolin keskiarvomuutokset 82 lähtien, ja se on tullut aika kauniisti alaspäin, mutta viimeisen 5 vuoden aikana siinä on tapahtunut pieni nousu, se on noin
noin 3% naisilla ja jotain hiukan alle 2% miehillä. Ja tässä vastaava kuva sitten naisilta, ja jos katsoo tuota muutosta, niin ehkä tuo naisten kolesterolitason nousu viimeisen 5 vuoden aikana on ollut hiukan voimakkaampaa kuin miehillä. Sitten koulutusryhmittäin, jos katsotaan, niin siellä on selvästi aikaisemmin ollut aika suuria eroja niin, että alimmassa koulutusryhmässä tuo kolesterolin taso on ollut korkeampi kuin korkeimmissa koulutusryhmissä. Tuohon 2007 mennessä nuo erot käytännössä hävisi. Mutta nyt tämän viimeisen rasvakeskustelun jälkeen se on selvästi niin kuin alkanut lisääntyä, mutta ei mene aivan johdonmukaisesti ihan koulutusryhmien mukaan, mutta eroja näyttäisi hiukan syntyvän. Ja vastaava kuva naisilla, mutta naisilla tätä selvästi tällaista muutosta viimeisen vuoden aikana koulutusryhmien välillä ei näyttäisi olevan. Sitä voi tietysti spekuloida, että mistä se johtuu. Sattuma tietysti voi myöskin leikkiä osaansa tässä. Tuo kolesterolitason muutos on kaikissa ikäryhmissä tapahtunut, että se ei ole kysymys siitä, että siinä olisi pelkästään joku ikäryhmä, jossa se olisi erityisesti havaittu, ja sama sitten naisilla, hyvin samantyyppinen ikäryhmästä riippumatta toi nousu. No tässä on sitten leipärasvan käyttö vuonna 2007-2012, ja siinä selvästi näkyy, että voi kasviöljylevitteiden määrä on noussut, ja myöskin voin käyttö on hiukan lisääntynyt, ja vastaavasti sitten noiden margariinien osuus on vähentynyt. Toinen indikaattori, rasvan käyttö ruoanvalmistuksessa. Siellä näkyy vähän samantyyppinen kuvio, että voi kasviöljylevitteet on hiukan suositumpia ja myöskin voin käyttö näyttää vähän lisääntyneen. Sitten tässä on dietaarisen kolesterolin määrä, joka putosi aina tuonne 2007 asti, mutta on kääntynyt sitten nousuun. Ja se liittyy tietysti aika hyvin näiden maitotaloustuotteiden maitorasvan käytön lisääntymisenä. Myöskin lihan käyttö on jonkun vertaa lisääntynyt. No sitten olen yksinkertaisesti laskenut, ottanut Hextedin vanhan kaavan ja katsonut, että miten tämä mitattu ja tällä kaavalla laskettu kolesterolitason nousu menee yhteen. Ja tuo mitattu kolesterolin nousu oli miehillä 0,09, ja kun tuolla kaavalla laskee, niin se on 0,095, eli tuo on sellainen lähes identtinen. Ja vastaavasti naisilla tuo nousu on 0,16 millimoolia, ja tuo laskettu on 0,114. Eli tässä ei ole sinänsä mitään mystiikkaa, että nämä ruokavaliomuutokset hyvin selittää tuon pienoisen kolesterolitason nousun. Jos katsoo vähän pitemmällä tähtäimellä sitten, miten tämä kolesterolitaso, oikea kolesterolitason lasku ja tuolla ruokavaliolla arvioitu lasku menee yhteen, niin tuo alimmainen käppyrä on se, mitä kolesterolitasosta on havaittu siis mittaamalla, ja noin ylemmät käppyrät on sitten, miten ruokavalio sitä selittää, ja näyttää siltä, että ruokavalio selittää aika hyvin. Ihan tuo ylimmäinen käppyrä on statiinien merkitys. Statiinit vähän vaikuttaa tähän väestön kolesterolin tason keskiarvoon, mutta suurimmaksi osaksi se johtuu ruokavalion muutoksesta. No muutama sana karppauksesta, joka on nyt hiipunut, mutta me on kysytty tuossa meidän tutkimuksessa, että noudattaa vähähiilityistä ruokavaliota, tai kuinka tärkeää tämän ruokavalion noudattaminen on, sitten ei lainkaan tärkeää, toisepäässä hyvin tärkeää, niin hyvin tärkeänä tämän ruokavalion noudattamista piti vain 4% väestöstä, mutta oli siellä kuitenkin 18%, jotka pitivät sitä jotenkin tärkeänä. Tämä nyt ei ihan marginaalinen ilmiö kuitenkaan ollut suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tuossa on sitten katsottu saman muuttujan mukaan sitten
ruokavalioita, mitä se oikeasti on. Kolesterolitaso on hiukan korkeampi tuossa hyvin tärkeänä vähähiilihydraattista ruokavalioita pitävien osuudessa. Ja siellä näkyy myös, että voita käytetään enemmän leivän päällä, voita käytetään enemmän ruoanvalmistuksessa ja öljyjä käytetään hiukan vähemmän ja rasvatonta maitoa vähemmän. Ja tässä on sitten katsottu noita apolipoproteiineita ja näyttää siltä, että HDL:ssä siellä ei ole systemaattista eroa eikä myöskään APOA1:ssä, mutta LDL:ssä on sitten LDL hiukan korkeampi, niin jotka pitävät hyvin tärkeänä tätä ruokavaliota, joka näkyy sitten myös APOB:ssä. Että sinänsä nämä lipidiasiat ja ruokavalioasiat näyttää menevän hyvin yhteen. No, tässä on katsottu sitten ravintoainetasolla vielä, ja se perushavainto on se, että rasvan syönti on hiukan yleisempää, 39% energiansaannista, ja siellä on tyydyttynyttä rasvaa sitten enemmän tässä hyvin tärkeänä vähähiilihydraattista ruokavaliota pitävien joukossa. No, sitten katsotaan vähän näitä kuolleisuusasioita. Tässä on vanha käppyrä Pohjois-Karjala ja muu Suomi, ja toi Pohjois-Karjalan ja muu Suomen ero on suurin piirtein hävinnyt vuosikymmenen mittaan, ja tuo kokonaislasku on 84%, Pohjois-Karjalassa muualla 82%, että tämä kuolleisuusvaikutus on ollut erittäin suuri, ja tämä koskee nyt työikäisiä, että tuon aikaan se perusidea oli se, että saataisiin sitä työikäisten kuolleisuutta vähenemään. Nyt sitä ikärajaa selvästi kannattaa nostaa ainakin 10 vuodella 74, ainakin ehkä 84, koska ihmiset elää 10 vuotta pitempään ja näyttää siltä, että nämä samat riskitekijät pelaa myöskin siellä vanhemmissa ikäryhmissä. Ja tässä on sitten tämä kokonaiskuva Suomessa. 500 100 000 kohti on tultu tuonne noin 100 tässä ikäryhmässä. Matalimmat arvot on edelleen tuolla Japanissa, jossa ne on niin kuin 60 pintaan. Kaikista matalin, mitä mä oon nähnyt missään väestössä, on tuolla Kiinan maaseudulla 1980-luvulla, jossa tämä oli noin 20-30 välillä. Et siinä on niin kuin ehkä Pohjois-Karjalan 700 versus Kiinan maaseutu, ehkä 20-30, niin puhutaan työikäisestä väestöstä. No, tässä on sitten katsottu, että miten nuo riskitekijöiden muutokset selittää tuota kuolleisuuden muutosta. Tuo alin viiva on se, mitä kuolleisuudessa on oikeasti tapahtunut. Ja tuo punainen viiva on se, että kuinka paljon verenpaineen aleneminen, kolesterolin aleneminen ja tupakoinnin vähentäminen selittää tästä kuolleisuuden muutoksesta. Ja 70-luvulla näette, että nuo käppyrät on ihan päällekkäin, eli riskitekijöiden aleneminen selitti kokonaan tuo kuolleisuuden laskun, mutta 80-luvun jälkeen tuohon on tullut tuommoinen käppi, että riskitekijät ei selitä, nämä perinteiset riskitekijät ei selitä kokonaan tuota laskua. Noista kolmesta riskitekijöistä kaikista tärkein on ollut kolesterolitason lasku. Että se selittää ehkä noin puolet tuosta laskusta, ja sitten on tupakointi ja verenpaine suurin piirtein samalla arvolla. No, mikä tuon käpin sitten selittää, miksi kuolleisuus putoaa enemmän kuin riskitekijöiden perusteella voidaan laskea? Ja vastaus on hyvin yksinkertainen, se on parantunut hoito. Meillä on tullut 80-luvun jälkeen, kun mä olin lääkärikoulussa 70-luvulla, niin ei sille sydäninfarktille paljon ollut hoitokeinoja, että ne selvisi, jotka selvisi, ja ne, jotka ei selvinnyt, niin ei selvinnyt. Mutta nyt 80-luvun jälkeen meillä on tullut oleellisesti uusia hoitokeinoja, ja tässä on tuon Tiina Laatikaisen vanha analyysi, jossa nuo riskitekijät selittää 71% tuosta laskusta, ja hoidon parantuminen selittää sitten 24%. Nyt meillä on analyysit menossa sitten katsoa tuota seuraavaa 10 vuotta, että miten nämä suhteet sitten oikeasti on muuttunut. No, tämä ei pelaa pelkästään siihen suuntaan, että kun riskitekijät menee alaspäin, niin mitä sitten tapahtuu. Tässä on vastaavat analyysit tässä Kiinasta, Pekingin alueelta 84-99 välillä. Ja tässä nähdään, että siellä kun sydäntaudit nousee niin kuin jyrkästi ylöspäin,
niin kolesterolitason nousu selittää 77% tuosta kuolleisuuden noususta. Ja tuo harmaa alue tuossa alapuolella on parantunut hoito, joka vähän kompensoi tuota riskitekijöiden merkitystä. Että tämä ei koske pelkästään Kiinaa, tämä koskee koko, aika pitkälle koko Aasiaa ja aika monia kehitysmaita. Että ruokavalio on selvästi siirtymässä perinteisestä aika terveellisestä ruokavaliosta enemmän tyydyttyneitä rasvoja sisältävään ruokavalioon. Että sikäli ihmeellistä, että se virhe, mikä me tehtiin länsimaissa 40-50-luvulla, kun tyydyttynyttä rasvaa painettiin ylöspäin, niin näiden väestön täytyy edelleen tehdä se sama virhe, että eikö mitenkään voisi niin kuin oppia tästä asiasta. No, sydäntauti, kuolleisuus ja sairastavuus laskenut 70-luvulta noin 80% työikäisessä väestössä, ehkä hiukan enemmän, ja toi 75% selittyy noilla ruokavaliomuutoksilla ja 25% parantuneella hoidolla. Ja että tuo kolesterolin lasku on tärkein yksittäinen syy sydäntautikuolleisuuden laskuun. Sen osuus on ollut noin puolet kuolleisuuden laskusta. Ja kolesterolitaso on nyt 1,7% noussut miehillä ja 3,1% naisilla vuodesta 2007 vuoteen 2012. Miten tämä sitten jatkuu, niin se nähdään sitten 2017, kun meillä on seuraava mittaus. Ja nuo tyydyttyneet rasvat selittää tuon hienoisen kolesterolitason nousun viime vuosina. Ja että 4% tämä karppaus oli tärkeä asia ja näkyy myöskin näissä epäedullisissa lipidiarvoissa. Eräs asia, jota me on pohdittu, kun me on laitettu THL aikanaan kasaan, että ja pohdittiin, että mikä tämän laitoksen rooli voisi olla tulevaisuudessa. Ja yksi tämmöinen häkkyrä, joka me piirrettiin siellä, on se, että mihin suuntaan päätöksenteko muuttuu. Ja siinä on kaksi dimensiota. Toinen on tämä vaakadimensio, yhteisö vastaa tai julkinen sektori tai hyvinvointivaltio tai mikä tahansa. Tai sitten markkinavoimat päättää tuon toisella puolella. Että pystyaksioilla on päätöksenteko perustuu tietoon, joka on niin kuin tämmöinen tiedepohjainen, ja sitten päätöksenteko perustuu uskomuksiin. Ja nyt näyttäisi vähän siltä, että me ollaan siirtymässä tuolta oikealta ylhäältä tiedon ja yhteisö vastaa enemmän tuonne markkinavoimien ja uskomusten suuntaan. Ja mä luulen, että siinä on meillä aika suuri haaste tulevaisuuden ravitsemusneuvonnassa. Eikä tämä nyt koske pelkästään siis ravitsemuspuolta tai terveydenhuoltoa, vaan muutenkin näitä nykyisiä yhteiskunnallisia instituutioita haastetaan. Ensi kevättä taas odotellessa. Kiitos. Kiitos Ikiällä. Nyt Karkkaan meillä on vielä varmaan tässä pari minuuttia aikaa. Halutaanko Ikiltä kysyä jotain? Matti. Tuo pitäisi olla päällä, mutta emme tiedä. Paljonko pannukahvin vähentäminen tai vaihtaminen suoratin kahviin vaikutti? Ja se, muistaakseni se Antti Aron laskelma oli 2%, joka on kuitenkin siis taas väestötason muutoksena aika iso. Ja nehän onnistui eristämään myöskin sen rasvahapon sieltä, joka sitten sen aiheutti. Nyt ei tiedä tätä nykyistä kahvikulttuuria. Kukaan ei ole selvittänyt, että kuinka paljon siellä on sitten tätä. Sitten ei kyllä löyty itse asiassa ihan tuore italialainen tutkimus näistä espressosta, joka itse asiassa näyttäisi runsaasti nautittuna vähintään 4 espressoa päivässä lisää sydäntautikuolleisuutta, joka tietysti on aika kova määrä. Ja ne oli niin kuin sitä mieltä, että se vaikutus perustuu siihen, että se kofeiini ja kaikki ne aineet on niin konsentroidusti, tulee niin nopeasti nautittuna,
että se on ihan eri vaikutus tavallaan mekanismi kuin kahvilla, koska kahvin 2 desiä nautitaan, niin kuin puhutaan minuuteista, ja espresso nautitaan sekunneissa, ja sillä on ilmeisesti merkitystä. Tätä siis tämä eri kahvien kolesterolivaikutuksia olisi myöskin, tai lipidivaikutuksia olisi kyllä mielenkiintoista enemmän selvittää, koska tämä kahvikulttuuri on nyt aika voimakkaasti muuttumassa, että se suodatin kahvi on kuitenkin noin arkielämän kokemuksen perusteella vähentymässä. Että mä en tiedä mitään dataa siitä. Mutta. Mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Pieni muutos kolesterolipitoisuuden keskiarvossa. Pystytkö kertoa, mitä se tarkoittaa esimerkiksi yli 6 millimoolia tai yli 7 millimoolin osuudessa väestöstä? Sitä on pikkasen niin kuin vaikea tietysti hahmottaa, että miten merkittävää on se, että se muuttuu 2%, mutta että jos me ymmärretään, että 7 millimoolia ylittäviä oli niin ja niin monta prosenttia nyt, kun se jakauma muuttuu, niin mihin se menee? Oletteko te katsonut sitä? Ei ole katsottu, mutta periaatteessa näyttäisi olevan niin, että se koko jakauma, väestötasolla se koko jakauma muuttuu, että se on sitten sillä vastaavalla osuudella, että se keskiarvo kuitenkin ennustaa aika hyvin sitä deviaatiota tai sitä yläpäätä myöskin. Mutta nämä statiinit voi sitä vähän muuttaa sillä tavalla, että ne on kuitenkin niin tehokkaita siellä korkeamman riskin ryhmässä. Hyvä. Nyt päästetään kuopiolainen ääni